Whether it is through the front door or online, you have just entered Finland's most frequently used cultural service. Throughout history, libraries have lifted and propelled us from awakening our desire to read to today's digital transformation. However, when Finland's success story is told, the role of libraries is often left in the wings. Now it takes center stage. Vuotta mä käyn möysäskouluun ja mä oon aika iloinen mun välisurinen, kun mä tappan mun peikankaan. Meillä on sariksi ja mä tykkään tosi paljon sariksista, jännityskirjoista, tollasista. Kaikista kirjoista yleensä. Aluksi me lainataan mulle kirjoja, sitten me saadaan ottaa jotain levyjä ja sitten me tullaan äitin puolelle ja esim. Tänne ja mä löydän täälläkin kirjoja ja tuolta aikuisten puoleltakin. No, mun mielestä äiti sanoi mulle, mä olin tuolla aikuisten puolella on siellä alla se lukujuttu, niin mä olin siellä ja mä en ollut kuullut, kun mä olin lukemassa tai niin kuin katsomassa jotain kirjaa, niin mä en kuullut, että äiti sanoi, että se meni vähän sinne kauemmas, koska se sanoi mulle aina, missä on. Niin sit mä aloin etsiä äiti, niin sit sieltä tuli joku nainen, joka auttoi mua. Ja sit siinä kävi niin, että me kuulutettiin, että mä olisin tossa, niin sitten äiti tuli paikalle. Ja musta oli vähän hassu sinänsä, kun mä olin niin keskittynyt varmaan siihen kirjaakin. Se vaikuttaa sun lukutaitoon ja myös, ei siihen lukutaitoon, vaan myös, että sä näet uusia ihmisiäkin. Ja sitten sä voit lukea muille, esimerkiksi jos sulla on pikkuveliä tai tolleen. Kirjasto on kiva ja sellainen kotosa, eli sellainen sopivan kokoinen, ei liian iso eikä liian pienikään. It is difficult to pinpoint the precise starting moment for public libraries in Finland. Their origins can be traced back to when Finland was still a part of the Swedish Empire. Promoting literacy and making books available have been the foundation of library service from the beginning. Literacy in Finland became widespread early, primarily through teaching and classes given by the church. Every couple wanting to marry had to be confirmed in the church. To be confirmed involved reading and studying of the Bible and catechism. Modern literacy in Finland arrived in the 18th century with the rise of enlightened ideals among the common people. Societies for reading and book collections began to be established. Today, the symbolic birth of public libraries in Finland is considered to be the founding of one such society in the city of Vaasa in 1794. The latter half of the 19th century saw the expansion of so-called people's libraries. Initially, these were founded as charities or by organizations to support their own functions. Libraries were also an important tool in the formation of a Finnish national identity. Libraries really began to flourish after the founding of national societies to promote reading. What was a typical library visit like back then? It was probably reverent and perhaps even intimidating. Books were in closed collections behind librarians, loans were limited, and user rules even went so far as to stress the importance of clean hands. Nonetheless, we were on the road towards equality. Mä oon 27-vuotias. Mä synnyin Kosovossa ja mä olin 2-vuotias, kun me tultiin perheen kanssa Suomeen. Mun perheeseen kuuluu minä, isä, mun isoveli, isosisko ja pikkuveli. Mä muistan, että ekat mun kokemukset kirjaston kanssa oli
kun mä asuin joskus Soukassa ja mä olin ehkä tokalla luokalla. Niin mä muistan, että mulla oli joku nettisivu, missä oli jotain pelejä. Sitten mä halusin mennä pelaamaan niitä. Se oli kai joku MTVn sivu tai sitten sieltä pääsi pelaamaan pelejä. Mä kirjoitin sen jutun sinne, se osoitteen, mutta sitten mä en osannut enää mennä siitä eteenpäin. Niin mä kävin kysyä niiltä työntekijöiltä, että hei, että miten mä nyt pääsen tästä eteenpäin, että mä kirjoitin tämän tänne näin. Sitten että joo, sun pitää painaa enteriä. Painaa enteriä ja sitten mä pääsin sinne ja mä olin, wow. Se tuntui kuin, että pääsi ihan kunnon uuteen maailmaan yhden napin painalluksella. Mä aloin hengailemaan tuossa suvelan siinä pihoilla, koulupihoilla, kun mä aloin saamaan kavereita sieltä. Ja sitten siinä, niinku siinä on se iso piha ja siinä vieressä heti kirjasto, mistä niinku siitä kuljetaan ohi koko ajan kirjastoa ja kaikkea. Se oli aluksi oli just sellaista, että oltiin kavereiden kanssa. Riehuttiin aika paljon ja riehuttiin siinä ulkona ja sitten vietiin se riehuminen myös sinne sisälle. Sitten oli paljon työntekijöitä, ketkä sai kestää meitä. Mutta mulla kyllä jäi silloin tosi hyvä mieli siitä. Sitten siellä oli tämä yksi työntekijä, tämä Jani, kuka, en mä tiedä. Mä en tiedä, mitä se teki, mutta se silti yritti jeesaa meitä. Vaikka nyt kun mä ajattelen jälkeenpäin, niin en mä tiedä. Siis tämä on ihan ärsyttävää käytöstä, niin kun koko ajan vaan tulee riehua ja kaikkea. Mutta ehkä se näki jotenkin sen läpi tai yli tai jotain. Ja se alkoi perustaa meille sellaista huonetta. Sellainen huone, missä olisi kaikkea pelejä ja säkkituoleja ja shakkipöytiä ja tietokoneita. Ja tälle, missä vaan voidaan tietysti yhdessä sit hengällä. Ja se onnistui ihan hyvin, koska me aika moni alkoi rauhoittua siellä. Ja siellä sitten pelaili yhdessä ja kaikkea. En mä tiedä, mun mielestä oli vaan siistiä ja jännä, että joku oli kiinnostunut tai yritti tai silleen, että se antoi siihen niin paljon huomioon. Mun mielestä se auttoi mua tosi paljon kiinnostua lisää kaikesta tiedosta ja kirjallisuudesta. Ja mun mielestä oli kyllä ihan makea aika elämässä. Ja miten mä näen, ja haluaisin nähdä kirjasta 100 vuoden päästä, olisi, että se pysyisi. Ja ehkä jopa, että se saisi semmoisen paremman aseman siinä, että se vie eteenpäin niin kuin tätä yhteiskunnan sivistystä. Koska se on mun mielestä tosi puolueeton, se on tosi järjellinen sen suunta. Ja mä itse uskon ja toivon, että me osataan niin kuin ihmisinä tiedolla mennään eteenpäin. At the close of the First World War, Finland declared its independence and underwent a brief yet painful civil war. This opened a new chapter for the young nation. In order to heal and move forward, laws were needed to strengthen a sense of shared society and to limit political extremism. Compulsory education was introduced in 1921, and municipalities were required to establish and maintain primary schools. Municipal libraries were also established, and this development was reinforced with the Library Law of 1928. Already then, influential people involved with libraries understood their significance. They closely followed and incorporated the newest developments in the library world, particularly the user-based approach of British and American libraries. Library services aimed at children was a central part of library work in the interwar years. Helle Kannila was a central figure in the development of Finnish libraries. She advocated the allocation of space in the library specifically for children, not only as a means to promote reading, but also as a place of shelter and security. She argued that it was a relatively inexpensive way to combat the negative social aspects of hanging out on the streets. The outlook for Europe darkened during the 1930s, and eventually another war broke out. After enduring the ravages of the Second World War, Finland again faced a heavy reconstruction. The economy was burdened by war reparations and the need to house wounded soldiers, orphans, widows,
and refugees from the ceded region of Karelia. Nonetheless, Finns continued to be enthusiastic readers, and library services continued to develop as well. By the 1960s, libraries were no longer just places to read, learn, and borrow books, but places of leisure and free time. Librarians had shed the role of being aloof gatekeepers to collections. Increasingly, librarians began to embrace customer service and their love of literature and knowledge as a professional calling. Mä asun täällä Asikkalassa ja olen 40-vuotias perheenäiti ja ammatiltani opettaja, erityisluokanopettaja. Ja mä rakastuin kirjastoon jo ihan pienenä tyttönä. Mä olin tokaluokalla, kun me muutettiin maalle. Mä asuin Kainuussa. Siellä sitä maaseutua kutsutaan Perukaksi. Ja asuin siellä Perukassa ja siellä oli etäisyydet pitkät, mutta sinne tuli kirjastoauto joka viikko. Me poljetaan pyörällä, mä tunnen vieläkin sen tuulen poskissani ja sen kesän ja sen riemun, että kirjastoauto on taas tulossa. Poljetaan pyörällä sinne paikalle, minne kirjastoauto tulee jo monta tuntia ennen ja laitetaan kirjastokortit siihen maahan jonoon ja järjestykseen, kuka pääsee ekana sinne kirjastoautoon. Kyllä mä näen sen tärkeänä, sen, että kirjastosta löytyy tietoa ja usein mä lähden, vaikka sen saman voisi katsoa netistä, niin etsii sitä tietoa kirjastosta monista jutuista. Täältä löytyy monenlaista tekemistä kirjastoista tänä päivänä, varsinkin isommista kirjastoista, niin siellä on monenlaista tekemistä jo alkaa olla. Se ei välttämättä ole enää sitä, että ollaan hiljaa lukusalissa ja luetaan. Ehkä se on sellainen, miksi se on muotoutumassa, että se on vähän niin kuin olohuone. Siinä on kaksi puolta mun mielestä. Mä itse tykkäsin siitä hiljaisesta fiiliksestä, mikä kirjastossa on. Mutta jollakin tavalla sen ehkä kirjaston täytyy kumminkin muuttua ja mukautua tähän aikaan. Tulee kausia, jolloin mä käyn täällä tosi usein. Ja sitten tulee elämäntilanteesta riippuen aina tulee sellaisia hetkiä, että käyn harvemmin. Ja sitten tulee sellaisia tarpeita, että on pakko päästä kirjastoon. Ei välttämättä hakee mitään, mutta fiilistelee. Mä tykkään tästä kirjaston fiiliksestä ja tämä on jotenkin semmoinen rauhallinen elementti. Tänne on pakko päästä. Mä oon hirveän tyytyväinen kirjastoon näin. Mä en osaa toivoa oikeastaan yhtään enempää, mitä tämä kirjasto tarjoaa. Tämä tarjoaa sen, mitä mä koen tarvitsevani kirjastolta. The library's development is reflected in the major transition of Finnish society. The library witnessed its largest growth in use between the 1950s and 1980s. During this time, massive changes occurred in Finland's economic structure and society's use of leisure time. By the mid-1970s, Finland had invested heavily in education and developed a welfare state comparable to its Nordic neighbors. The library came to be viewed as an integral part of education and cultural services. Finland experienced rapid economic growth in the 70s and 80s. Some began to question the need for public libraries and its mission, and even forecasted the end of the library. Others suggested making library services subject to fees, but a massive petition rejected this. Around the same time, libraries launched a national Borrow a Book campaign. While the politics surrounding libraries were discussed in various arenas, library users voted with their loans. Libraries continued to draw in ever larger numbers with its collections. For an entire generation, the music collection of libraries became a treasure trove during a time of limited offerings from radio and television. Librarians, with their broad knowledge, were trusted civil servants to whom the public could turn to
for help with finding answers. Despite smoldering concerns within the profession surrounding the impact of changes in society and information, users were still content with library services. Mikael Perukangas, melko pitkäaikainen kirjaston käyttäjä jo sitä kautta, että kotona luettiin hyvin paljon ja yksi kaunis kerta 3-vuotiaana äiti huomasi, että osasin senkin lukea ja koskaan ei estetty pääsyä isä ja äidin kirjahyllylle, eli se on lähtenyt sitä kautta ja kirjasto on ollut hyvin monessa elämänvaiheessa mukana ja asui muutaman vuoden Oslossa, niin silloin syntyi hyvin läheinen suhde paikalliseen Oslon Deichmanske biblioteekkiin. Työntelin lastenrattaita silloin hyvin pienen pojan kanssa ja yritin sitä kautta pysyä kärryllä, mitä Suomessa tapahtuu. Että luin aina viikon ja joskus hyvällä tuurilla kahdenkin hesarit sitten kerrallaan. No yksi parhaita oman työurani kesiä oli vuosituhannen vaihteessa. Silloin mulla oli projektina, että piti päivittää kokonaisen ammattikorkeakoulun opintorekisterit. Työtilaksi annettiin sitten Helsingin konservatorion kirjasto Ruoholahdessa. Ja sehän oli tietysti hyvin rauhallinen, sopiva ympäristö tällaiseen hyvin itsenäiseen työhön. Ja tietysti hyvin inspiroivakin, että siellä näpyttelin sitten opintopisteitä tai opintoviikkoja. Ne oli siihen aikaan vielä kai. Ja sitten niin tietysti kuuntelin sen konservatorion äänilevy valikoiman aika tarkkaan läpi. Se meni hyvin huomaamatta se yksi kesä. Et kyllä kirjastoja, peruskouluja, yleisradio, kansansivistyksen kulmakiviä. Ja tällä hetkellä huomaa, että sivistyshän on tietyllä tavalla niin kuin uhanalainen. Tai sitä on ainakin on kovasti haastettu ihan poliittisessa päätöksenteossakin. Että tietysti kirjastomerkityshän ei palaudu ainoastaan sivistyksen kautta, vaan nämähän on myöskin kokoontumis- ja tapaamispaikkoja. Että siinä aikana, kun mä oon asunut Porvoossa nyt 6 vuotta, niin tuntuu, että melkein kaikki mielenkiintoinen, mitä kaupungissa tapahtuu ihmisten välillä, niin tapahtuu hyvin pitkälle täällä pääkirjastossa. Tämä on sellainen kuin yleinen niin kuin humanismin ja toivon keskus. A stifling recession hit Finland in the 1990s. The library's acquisition funds and staff were reduced throughout the country. At the same time, Finland was forming its information society. In 1994, as part of its strategy, state authorities appointed the task of ensuring equal access to the internet to libraries. Finland strove to be at the forefront of developing the information society. For many Finns, their first contact with the online world happened at a library. In most communities, the library was the place where one could use computers and access the internet free of charge. Library staff took on the new duties and actively retrained themselves. Additionally, libraries began to develop web services with funding help from the Ministry of Education and Culture. Libraries were also trailblazing partnerships that went across municipal boundaries and participating in cooperative efforts at the national level. People began to see the library collections opened up, more through various events and cooperative efforts. By the turn of the millennia, librarians were using new technologies to provide the library's fundamental services alongside traditional ways. As information and entertainment moved online, libraries developed a new role as a portal, gathering information and cultural services together. At the same time, Google emerged as a significant tool in making website content easier to be found. To the general user, the library is still primarily a local service. Regardless of time and place, it has become a resource for the public. Together public, academic,
and specialized libraries form a robust and strong library network. Ikää tällä hetkellä on kun ihan tarkkaan laskeen, niin 74 vuotta. Eläkkeellä ollut semmoisen 10 vuotta. ATK-alalla tehnyt 40 vuotta duunia ja nyt sitten harrastan ikäihmisten opastamista semmoisessa kuin Enter ry:ssä ja Lions-toimintaa. Ja niin, totta kai pitää sanoa vielä lapsenlapset, että pitää vaari huolehtia siitä, että nekin saa jonkinlaisen kasvatuksen. Kirjasto on ehdottomasti aina kuulunut elämään ja ehkä se käyttötapa on muuttunut jonkun verran, kun sitä aika pitkäänkin käytti vaan lukemisen harrastamiseen, niin ehkä tällä hetkellä se lukeminen, kirjallisuuden lukeminen on jäänyt vähän vähäisemmäksi. Tällä hetkellä käytän sitä erilaisen tiedon etsintään, sanotaan nyt vaikkapa, että tykkään ruoanlaitosta, on hakenut täältä, miten susseja tehdään ja poikani rakensi omakotitalon, niin totta kai mun piti selvittää, miten rapataan tai miten raudotetaan. Ehkä viimeinen pojan poika tuli sanoa, että vaari, mä haluan rummut, ja niin vaari osti rummut kirpputorilta tai netistä. Ja sitten kirjastosta haettiin kirjaimilla, missä kerrottiin, miten rumpuja soitetaan. Ensimmäiset tunnelmat on, me asuttiin Kronikassa. Muutettiin sinne 54 ja silloin lähin kirjasto, ainakin minun ymmärryksen mukaan, oli Rikardin kadun kirjasto, joka oli silloin myös pääkirjasto, joka nykyään on Pasilassa. Niin. Sieltä sitä käytiin hakemassa nuorisokirjoja hyvinkin aktiivisesti, mutta silloin kirjasto taisi olla ainakin sen ikäisen nuorten elämässä pelkästään tämmöinen lainauspaikka. Et verrattuna nykyisyyteen, niin täällähän on vaikka mitä tapahtumaa sen lainaamisen lisäksi. Joo, se oli semmoinen paikka, joka herätti kunnioitusta. Kirjastotädit toki auttoi, mutta siellä oli kiva kulkea näissä kirjahyllyjen välissä ja etsiä Robinson Crusoeta tai Jules Werneria tai mitä sitten etsittiinkin. En mä nyt tiedä, kirjasto on, jos K-kauppa on ollut jossain muualla joku keskuspiste, niin kyllä Oulun kylässä kirjasto on kaikkien keskuspiste. Joskus jään kysymään, että mitä varten tarvitaan, että nuorisotaloa, tämä on nyt huuli, kun suurin piirtein kaikki nuoriso on täällä kirjastossa monasti. Koko ajan puhutaan, että kirjat häviävät. No en mä tiedä, onko se niin ratkaisevaa, että ne siirtyy johonkin tableteille luettavaksi. Edelleen ne on samaa tarinan kerrontaa. Mutta kyllä mä pikkusen mietin sitä, että onko tämä yhteiskunta menossa semmoiseksi liian lyhytjänteiseksi. Ei kukaan kerkeä pysähtymään jonkun asian eteen, on se sitten kirja tai musiikki tai joku muu. Mutta kirjaston tulevaisuuden kannalta, niin kyllä mä näen, että tämmöinen kulttuuritarjonta pitää olla olemassa ja se kehitys, joka nyt on ollut kirjastoissa, jossa sen lainaamisen lisäksi tulee kaikkea muuta tapahtumaa kirjastoon, niin se on tärkeä asia ja uskon, että se on kirjaston tulevaisuuden kannaltakin tärkeä. Ei tämä maailma mene eteenpäin, jos ei me eletä ja rakennella asioita yhdessä. Ja tästä voisi tietysti vetää kirjastolle sen tehtävän, että se on yksi asia, joka vetää ihmisiä yhteen ja samojen asioiden piiriin ja saa ehkä aikaan jotain yhteenkuuluvuuden ja toisen auttamisen tunnetta ja tavoitetta.
Today's understanding of the library as an open place where everyone can access knowledge, skills, and leisure began to spread in the 1890s. In many ways, this period was also the beginning of modern Finland. Through the spirit of enlightenment and democratic ideals, the library encouraged people to learn and freely search for information that they needed without outside pressure. The public library in Finland has defended freedom of speech and democracy in times following wars. Even though it seems the need to codify this into law did not happen until 2017. In concrete terms, the past 60 years have served to construct today's modern library system, even to the most remote corners of Finland. This was the story of public libraries in Finland, a nation celebrating its 100th year of independence. It was a story of libraries aiming to respond to societal and digital changes. The foundation is solid. Though today brings its own challenges, now and as in the past, the library has a clear, enduring purpose. Each era adds to what we call the library.